Terveisiä Kajaanista. Täällä on 1600-luvulla rakennettu linna, jonka päällä on nyt tie. Puhumme myös Mirkka Lappalaisen uutuusteoksesta Pohjolan noitavainoista, jossa samoihin aikoihin peräti 50 000 ihmistä kuoli hirvittävällä tavalla. Tämän linnan uudelleen rakentamista on kuulemma vastustettu muun muassa museovirastosta, koska ei ole olemassa kunnon alkuperäisiä piirustuksia. Mutta on olemassa kuitenkin uudet renovaatiopiirustukset 1700 vuotta, joten tämä linna voitaisiin varsin hyvin rakentaa uudelleen, kuten on tehty muualla päin planeettaa lukemattomia kertoja. On rakennettu uudelleen linnoja uudella piirustuksilla ja samaan aikaan myöskin pystyy jopa siirtämään linnoja, kuten tässä professori Reijo Heikkinen ehdottaa. Tämä sillan alle jäänyt linna rakennettiin 1600-luvulla, jolloin myös oli Pohjolassa noita vainoja. Mutta tämä silta sinällään ei ole täysin uusi ilmiö. 1845 rakennettiin tähän jo puusilta, joka sitten 100 vuotta suunnilleen siinä oli näiden linnanraunioiden päällä. Eli voidaan perustella, että historiallisia syitä on pitää myös tämmöistä rumilusta tässä linnanraunioiden päälläkin. Mutta jos kerran siltakin on suojelukohde, niin minkä ihmeen takia, kuten Reijo Heikkinen ehdottaa, linnaa ei voisi siirtää tuonne hieman jorpakkoa ylöspäin. Puhutaan pari sanaa tästä Mirkka Lappalaisen mahtavasta Noita-kirjasta. Tämä on hämmentävän ajankohtainen kirja, nimittäin Noita-vainot, huhut. Huhujen ikään kuin ihmiset unohtavat tutkitun tiedon ja lähtevät tällaisiin omituisiin vouhutuksiin mukaan leimaamaan ihmisiä, niin nämä on hämmentävän ajankohtaisia tälläkin hetkellä. Nämä Pohjolan noitavainot ensinnäkin syntyvät paljon myöhemmin kuin muualla päin Eurooppaa. Ja ne syntyi sen ajankohdassa, missä keskiaika oli ohitse. Eli tavallaan tuli jo ensimmäistä kertaa uutta tietoa, uutta pelottavaa tietoa. Maapallo kenties ei olekaan universumin keskipiste. Uskonto on katolinen kirkko ei olekaan välttämättä se ainoa totuuden kertoja. Ja siinä vaiheessa, kun alkaa tulla semmoinen tilanne, että ei oikein tiedä mihinkä uskoisi, niin ruvetaan vouhottamaan kaiken maailman huhujen perusteella olevista asioista. Kuulostaako tutulta? Tätä Mirkan kirjaa lukiessa tulee mieleen auttamatta Mikael Karvajalka, jossa tämä Barbara-vaimo joutuu hirvittävien noitavaino tämmöisen inkvisiition kohteeksi. Siinä ajankohtaan siis paljon aiemmin kuin täällä Suomessa. Jos on kuovoitus, että Mirkka Lappalaisen kirjasta pitää tähän päivään tuoda, se on se, että hullutuksia, huhupuheita ja vouhotuksia ja valheelliseen tietoon perustuvia muotiliikkeitä pitää vastustaa erittäin voimallisesti. Jos niitä ei vastusta, niin tulee ihan sivistyneet hyvät ihmiset, kuten tässäkin kirjassa kerrotut, että nimenomaan hyvää tarkoittaneet vanhemmat pelkäsivät lastensa puolesta, jotka mukamassa olivat lähteneet lehmien kanssa lentämään ja noitien kanssa luudalla lentämään noitien kokoontumispisteeseen keskellä yötä. Ne pelkäsivät lastensa puolesta, eikä hyvät ihmiset lähtivät vouhottamaan ja lukemattomat, yhteensä 50 000 ihmistä tapettiin noita vainossa Pohjolassa. Hirvittävä määrä. Oikeastaan sama viesti, mikä Paddy Ashdown 9-nimisessä kirjassa kuvataan saksalaisia Hitleriä vastustaneita tahoja. Sielläkään ei ymmärretty, että miten voi olla mahdollista, että tämmöinen yksi hullu voisi viedä Saksan perituhoon, koska eihän se ole järkevää. Tosiasia on se, että populistit, on ne sitten noita vainoja tai muita tämän päivän populisteja, voivat viedä meidät oikein syvään tuhoon, mikäli heitä ei vastusta.